And the winner of the International Pole Championship Women's Division is... Una Gibila! Mä oon tehnyt tosi paljon töitä tämän teoksen eteen ja tämän treenin eteen. Tämä on ehkä haastavin kisakoreografia, mitä mulla on koskaan ollut. Ja siihen sekoittui just niin kuin se taiteellisuus ja ne temput. Ja tuntuu ihan uskomattomalta, että sai tehtyä sen, mitä treeneissä ollaan treenattu pitkään. No todella kova tasoinen, eli Australiasta, Jenkeistä, Ranskasta, kaikki kovimmat Brasiliasta. Eli olen tosi iloinen siitä, että pystyin niin sanotusti pieksemään tällä esityksellä kovimmat kilpakumppanini. Ona Gibila was a clear winner tonight. Her performance stood out primarily because of her execution and because of her refinement. It's so clear when she performs that she is practiced and that she is completely and fully engaged with her performance. She stood out as both an athlete and as an artist.